Joo, tässä taas. Persianlahdella vähän panoksia nousee. Nyt on tässä ainakin yksi väite sinänsä, että IEA olisi löytänyt uraniumia, joka olisi Iranissa rikastettu 84%. Sinänsä se 90 olisi siinä se asetaso sinänsä, että tiedä kuinka paljon sitä määrää on ja mikä se prosentti on nyt etennyt sinänsä ja miten pitävänä huhut tai raportit on tässä vaiheessa. Voihan tämä olla klikkiotsikoita tai muita vastaaviakin sinänsä. Mutta jos tässä on jotain perää, niin aletaan olla vähän jännän äärellä oikeasti. Jos Iranin nykyhallinto haluaa sen ydinaseen oikeasti, tai ydinaseita, se tarvii useamman niin kuin sitä, että se oli 9% uraaniumia rikastettua, ja sitten laukaisukoneistoa ja muita vastaavaa sinänsä, ja kuljetuskalustoa joko ohjuksella, lentokoneella tai jollain tavalla. Mutta sen tekisi asioista vähän jännittävän sinänsä. Tässä mä näen joitain juttuja, että kesään mennessä Israel hyökkäisi tai ehkä Saudi-Arabian tuella sitten Irania niihin kohtiin sinänsä, koska Iranillahan on hemmetinmoinen ongelma. Voi olla, että se on hallinto vetelee viimeisiä. Tai no, tiedähän, että miten tässä on. Ainakaan se ei ole kovin suosittu sisällä tai ulkona sinänsä. Ja nythän on juttuja, että hallinnon sisälläkin on sinänsä eri riita ja entisiä hallinnon virkamiehiä ja muita sanoo, että hei, me ollaan nyt menossa hemmetimoiseen sotkuun sinänsä. Jopa niitä aiempia, jotka on hallitsijoita ollut, ja mainittakoon, että vähän kovaimman linja sinänsä, nekin alkaa varoitella, että tässä käy vähän huonosti. Mä rupean miettimään, että onko tässä silleen, että ne alkaa pedata jo omia asemiaan, kun hemmetimoinen sotku tulee ja nykyiset hallitsijat lentää pihalle. Eli ne valmistelee omaa valta-asemansa tai jollain tavalla, että mä en ollut tässä, mä kritisoin hallintoa ja muita vastaavaa. Voi olla sinänsä. Kato se, että nykyiset teokratian ylinjohtaja, geomit ja muut nämä tipahtaa sinänsä, ei tarkoita, että senpä hallintorakenne muuttuu. Iranin historia on aika, kato kun se on, katso sen maantietoa, se ei ole tasainen, se on sellainen jyrkänteinen vuoristoinen maa, jossa on paljon eri kansalaisuuksia. Oliko se vain 60% vai 50% kuuluu niin kuin etnisille persialaisia, siis sitä valtaväestöä. Muut on sitten muita väestöryhmiä sinänsä, jotka ei välttämättä tuo oikein toimeen nykyisen hallinnon kanssa. Kurdit esimerkiksi siellä, jossa on aika paljon kapinaa ollut ja sieltähän se lähti ja on edelleen aika karua meininkiä niillä seudulla sinänsä ja se voi muuttua karummaksi. Iranissa sillä on armeija, joka miehittää omaa maatansa. Mutta nyt sillä on alkanut vähän tulla tiukkaa, koska yhä enemmän ja enemmän kapinoi sitä vastaan, niin sisältä kuin ulkoakin ja eri ryhmät ja muita vastaavaa. Ja Iranin nykyinen hallinto, tämä teokratia tai ne papisto tai muita ja sen niiden läheiset, ne pitää vallasta kiinni, niin kuin mä puhun, että onko se 15%, jotka kannattaa nykyhallintoa sinänsä. Se on aika paljon väestöä silti. Ja niillä on aseita ja ne on valmis pysymään siinä vallassa, koska ne tietää, että käy hemmetin huonosti, jos se valta menee tässä vaiheessa. Eli tässä ollaan tietynlaisessa tilanteessa, että katsoako se hallinto, että nyt ollaan viimeiset hetket käsillä. Me tarvitaan joku voimannäyte, että me ollaan mukana ennen kuin meidän koko kannatus rapautuu. Meneekö se siihen ydinpommiin oikeasti asti? Sillä ollaan vähän jännän äärellä siinä vaiheessa, koska Iranin sisälläkin ollaan, että hitsi tästä tulee paha, jos ne saa ydinpommia aikoo käyttää. Sen takia Israelilla joidenkin mukaan on niin helppo saada, kun sen yhä enemmän ja enemmän ihmiset haluaa auttaa jopa Israelia sinänsä, että hei, tämä meidän hallinto on täysin sekoamassa ja tekee hirvistäviä asioita. No itse asiassa tekee, siellä on aika mielenkiintoisia pidätyskeksuksia ja opposition pahoinpitelyä ja muita vastaavaa ja ammuskelua ja niin päin pois. Tai no, kuolemantuomioita ja niin päin jaetaan. Eli tässä ollaan aika ikävässä tilanteessa. Ja Iranin hallinnolla alkaa tietyllä tavalla homma olla loppuun. Esimerkiksi jotkut sanoivat, että mikä on sodan riski sinänsä. Jotkut sanoivat, että Saudi-Arabia aloittaa sodan. Se vaan katkaisee niin kuin sen Persianlahden öljynviennin, koska se itse pystyy viemään sitä öljyä siellä vaikka Punaisen meren kautta putkistolla. Ja sillä on aika kohtalaisen pätevä, no, tietyllä tavalla pätevä armeija. Se on siinä Jemenin sisällä sodassa pärjännyt sinänsä kohtalaisesti. Ja tässä vaiheessa sotkua, jos tulisi kunnolla, niin se pärjäisi kyllä kohtalaisesti. Ainakin, mutta miten hyvin? Tämäkin on tietyssä kuplassa, voi erehtyä pahasti. Mutta Iranin hallinto, tämän raportin mukaan, on jo 84% uraania saanut. Jos voidaan luottaa tähän. Ainakin jotkut, ja
julkisesti, kun tälle ei sanota, niin kyllä se vähän huolta herättää. Onko kesään mennessä, sillä, tai syksyyn mennessä tämän vuoden aikana, sillä jonkinasteinen ydinase käsillä. Tietenkin yhdellä ei tee mitään, mutta pian sillä voi olla useampia. Ja siinä vaiheessa aletaankin vähän jännittää tilannetta. Voi olla, että vuodesta 2023 tulee vähän jännempi vähän muuallakin kuin Ukrainassa ja Kiinan alueella. Eli Lähi-idässäkin on lämmin tilanne voi tulla. Toivottavasti se ei pääty sienipilveen. Tässä kaikki. Jatko.